iskynä, kenkä, kapula, halko, halo tai radioskuggain. Suomalaisten rakas lapsi. Ja sillä on monta nimeä, myöskin monta ulkomuotoa. Kävimme tsekkailemassa uutuudet kännykkäkaupoissa. Me ollaan Lauttasaaressa Arivom Storissa tutkimassa, mitä uutuuksia on kännykkämaailmassa. Antti Pihkala, mitä on sen jälkeen tapahtunut, kun tämä puhelin 10 vuotta sitten tuli markkinoille? No, aika on kyllä himppasen verran vierähtänyt tuosta. Lanseerattiin 87 tuollainen niin sanottu Citymän käsipuhelin. Tämän päivän koneisiin kokohan on muuttunut paljon tämän analogista aikakautta. Tätä voi käyttää itse puolustusvälineenä. Ei saa mainosta. Melkein voisi sanoa. Raskashan se on. Ja iso kokoinen. Aika on mennyt paljon eteenpäin teknologisesti tämän analogista aikakautta. Ja digitaalinen on antanut uuden aikakauden tyysti. Tämän päivän puhelimessa on laskin, kello, päivyri. Mitä vaan tarvii, mutta lähinnä puheaika työihmiselle on erittäin tärkeä. No, nyt on sellainen liitiumakku, jota käytetään hyvin monissa puhelimissa. Niin se on sellainen huolettomampi. Et sitä voi ladata vähän huolettomammin kuin ennen. Et se, kun akussa on muistikapasiteetti, liitiumissa sitä ei ole. Hyvä puheaika on 5 tunnista 10 tuntiin. Sitä ei tarvitse lataa joka päivä. Mitkä on myydyimpiä merkkejä Suomessa? Suomessa on myydyimpiä Nokia, Ericsson. Nyt on vahvasti markkinoilla tulossa Philips, Siemens, Sony. Mutta asiakas ei etsi vaan hyvää puhelinta. Asiakas etsi myös hauskan näköistä puhelinta ja persoonallista puhelinta. Ja sen takia on olemassa hirveän paljon kuoria kännyköille. Ja täältä saa niitä ja saa ihan minkälaisen tahansa. Eikö niin? Kyllä joo. Että näitä saa todella yksilöllisiä. Yhdessä perheessä voi olla monta samanlaista puhelinta, niin jollain se täytyy erottua, niin se voi olla yksi, voi olla nimenomaan väritys. Ja niihin saa kaikenlaisia yksilöllisiä. Meillä on täällä digitaalikamera, jolla voidaan ottaa kuva kyseisestä aiheesta. Se voi olla ihan mikä vaan. Kitara, auto, moottoripyörä, henkilö. Mitä vaan voi laittaa siihen. No, kun nyt on tekniikka ja koko tätä, niin missä on vielä kehittelyvaraa ja mitä sä luulet, mihin tämä kehitys menee seuraavaksi? Puhelimet kehittyy koko aika, että 10 vuotta sitten mä sanoin, kun tulee tällainen patkapuhelin, joka oli hyvin pieni siihen aikaan, mä sanoin, että tästä ei voi paljon puhelin enää pienentyä. Täytyy sanoa, että kehitys on sitä luokkaa, että jos jotain sanon, niin oletettavasti sanon näköjään väärin. Päivää, Neiti Groove on nyt ryysännyt tänne Arivom Lady-liikkeeseen. Sari Pihkala, minkä takia Lady? Lady on tullut semmoisesta ajatuksesta, että naisten on yleensä ollut aika vaikea mennä matkapuhelinmaailmaan mukaan. Ja naisetkin tarvii ihan samalla tavalla kännyköitä kuin miehetkin. Mutta se vaikeus on johtunut siitä, että kun yleensä on ollut mies myyjä ja ehkä aset on ollut aika teknisiä, välttämättä ne ei tarvitse olla sitä, mutta naiset on monta kertaa ajatellut, että mä oon niin teknisiä vehkeitä, että kun mä tonne mien, niin mä en ymmärrä niistä mitään. Ehkä se miesten tyylikin on ollut esittää asioita niin, että tässä on niin ja niin paljon puheaikaa, tässä on niin ja niin paljon sitä ja tässä on niin ja niin monta milliampeeria akussa. Ja sen takia mä ajateltiin, että me madalletaan sitä naisten kynnystä tulla liikkeeseen ja lähteä ostamaan matkaa. No, miltä näyttää tyttöjen puhelin? No, tyttöjen puhelin on ihan samanlainen kuin miestenkin puhelin. Oikeastaan puhelimilla ei ole eroa. Sanotaan, että suositumpia malleja, mitä naiset haluaa, tietenkin se pieni koko, näppärä käyttöinen laite, niin ne on niitä naisten puhelimia. Mutta ehkä ne kuoret ja suojalaukut ja sen tyyppiset asiat on niitä, mitä naiset yleensä haluaa. Nämä kukkakuoret on sellaisia eri väreissä kukkakuoria. Ja sitten tietenkin, niin kuin me kaikki naiset tykätään miehistä, niin nyt tällä hetkellä se kuorimalli on loppu, mutta tässä on kuva siitä kuoresta, mistä naiset kovasti tykkäävät. Tämmöiset miehen vartalot on aika suosittuja. On se aika vakuuttava, kyllä. Mä sitten ehkä aika usein haluaa perheen lemmikkieläimen tai oman lapsen kuvan. Esimerkiksi vauvat on sellaisia, että yleensä vauvat on niin vähän aikaa pieniä, niin se on mukava ikuistaa. Ja kännykkää käyttää joka päivä, niin on mukava niin kuin nähdä se oman kännykän kuoresta kannessa. Eli me voidaan maalata valokuvista periaatteessa ihan mitä vaan.